Morjes! Tervetuloa mun huudeille, mun mestoille. Eli Nummepakka ja Hannun niitty, muistakaa se on Ulla. Eli tässä takana on tämmönen omaishoitokeskus ja se on joskus ollut nuokkari. 90-luvun alun laman leikkausten seurauksena tämäkin nuokkari, kuten moni muukin Turussa, on lopetettu. Ja nyt tällä hetkellä esimerkiksi tällä alueella asuu tosi paljon nuoria. On asunut jo tosi pitkään, 30 vuotta näiden leikkausten jälkeen. Nuoret liikkuu päiväkotien pihalla, kauppojen pihalla, koulujen pihalla, milloin missäkin. Ja jos meillä olisi nuorisotalo esimerkiksi tässä, niin siellä olisi turvallisia aikuisia, olisi tiloja, olisi aikaa, missä viettää sitä vapaa-aikaa. Ja tämä koskee ihan koko Turkua. Me tarvitaan tällaisia nuokkareita. Me tarvitaan seiniä, me tarvitaan turvallisia aikuisia näiden nuorten kanssa viettämään aikaa ympäri Turkua. Jokaisessa kaupunginosassa vähänkin, missä asuu X määrä nuoria, me tarvitaan näitä tiloja. Sä voit muuttaa tätä asiaa äänestämällä Matti Mestoille. Eli muista, älä varasta lapsilta, äänestä Matti Mestoille numerolla 306. Matti on mestoilla.